Tervehdys. Tällä videolla mä laadin latvusmallin, Canopy Height Modelin ja teen sen nyt perustuen tuohon maanmittauslaitoksen avoimeen ilmakeilausaineistoon ja käytän tässä hyväksi myös avoimen lähdekoodin Cloud Compare-ohjelmistoa. Tässä esimerkissä käytetään maanmittauslaitoksen avointa pistepilviaineistoa, ja mä oon nyt hakenut valmiiksi tuolta Teiskon suunnalta yhden karttalehden ja siihen liittyvän kiinteistörekisteriaineiston, jossa on kiinteistörajat, ja niitä hyödynnetään tässä harjoituksessa. Tuodaan se pistepilviaineisto Cloud Compare-ohjelmaan ja ensimmäiseksi täällä Cloud Compare kyselee tietysti sitä, että nämä koordinaatit, joita käytetään tuossa aineistossa, on aika isoja, niin se pyytää muokkaamaan niitä. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että vaan sen käsittelyn ajaksi niitä koordinaatteja muokataan, että toi grafiikka pysyy perässä. Mutta sitten kun täältä tulostaa ulos aineistoa, niin sieltä ne koordinaatit, alkuperäiset koordinaatit tulee mukana, että siinä mielessä tuo muunnos ei aiheuta sitten dataa ei katoa. Tuon pistepilviaineiston lisäksi tuodaan kiinteistörajat. Hyödynnetään niitä tuossa. Meillä on siellä yksi metsätila, jota me tarkemmin tässä harjoituksessa tutkitaan. Tässä on nyt tämä lähtöaineisto ruudulla näkyvissä. Ja tuolla, jos me katsotaan nyt ensin pistepilviaineistoa sen verran, että me tehdään siitä vähän visuaalisempi. Siellä on nyt eri skalaarikenttä aktiivisena, mitä me halutaan, ja voitaisiin käyttää siellä tätä intensiteettiarvoa, jolloin me saadaan siitä vähän ihmissilmälle katseltavampi. Ja siellä on nyt tuo arvoalue on pikkasen pielessä, sitä pitää myöskin tuolta muokata, niin silloin se visuaalisuus tulee tuohon mukaan. Näin. Nyt se on tuollainen harmaan sävyissä oleva. Näyttää vähän ilmakuvalta, mutta käytännössä se siis on kolmiulotteinen aineisto. Me nähdään, tässä on metsää, metsäinen alue ja sitten siellä on jonkun verran peltoa tuolla joissakin osissa karttalehteen. No, meitä kiinnostaa tietty kiinteistö tuolla, niin me saadaan sen kiinteistön rajat avoimesta aineistosta myöskin selville. Ja nyt kun ne on tuotu, nämä kiinteistörajat tänne, niin ne tulee kaksulotteisena tietona tähän. Ja se käytännössä tarkoittaa, että ne on korkeuskoordinaatissa nolla nuo kiinteistörajat, niin me voidaan nyt tuoda ne ensin vähän ylemmäs. Ja tuo pistepilviaineisto, niin se keskimäärin on 137 metrin korkeudessa, jos katsotaan vähän 2000 korkeusjärjestelmän koordinaateista. Niin silloin me saadaan sitten vähän paremmin ne näkyviin ne kiinteistörajat tänne ja tunnistetaan, että meidän kiinteistö on tässä ja nyt meidän pitäisi saada sitten tuo rajaus tuolta poimittua, niin käytännössä se voidaan sitten tehdä tuosta ihan valitsemalla täältä sammutetaan tuo pistepilvi hetkeksi tuosta pois.
tuolta kun me valitaan nyt. Aha, tässä on nyt jotain kummallisuutta menossa. Eli kun täältä valkkaa nyt tämän kiinteistön, niin tulee tämä rajaus tähän ja voidaan kopioida tuo täältä. Tämän lampaiden kuvat tuolla kloon. Ja sen jälkeen kun sen kiinteistön rajat on sieltä kopioitu, niin voidaan vaikka poistaa, ihan deletellä tuo muu aineisto, meitä ei nyt kiinnosta se. Sen jälkeen kun tuo kopiointi on tehty, niin voidaan vaikka uudelleen nimetä tuo tuplaklikkaushiiren vasemmalla tuon nimen yläpuolella tuo sen editoitavaksi ja siihen voidaan laittaa vaikka rajat. Sen jälkeen aktivoidaan tuo ilmakeilausaineisto karttalehti uudestaan ja leikataan sieltä, segmentoidaan sieltä pieni pala. Täällä on tällaiset saksen kuvat täällä näytössä ikonina tai sitten edit-valikko, niin sieltä löytyy segment. Aukeaa tällainen pikkuvalikko tänne oikeaan ylänurkkaan. Ja sieltä meillä on nyt valmiiksi määritelty polylaini siellä. Me voidaan käyttää sitä. Jolloin se alue rajautuu tuohon. Ja sitten tämä ikoni täällä, jossa tehdään segment in-toiminto. Leikkaa muut. Me voidaan nyt jättää se loppuosa pois, jolloin painetaan tuolta on tuollainen roskakorin kuva, niin siellä lukee, että vahvistetaan ja sitten se poistaa ne näkymättömät pisteet. Jos me haluttaisiin jättää se jäljelle jääväkin osa tuossa talteen, niin sitten se on tuo oikein merkki tuossa tuo vihreä. Nyt meillä on täällä kutakuinkin tuon kiinteistön alalla oleva pistepilviaineisto. Siellä on ihan pieni alue tuolla, osuu toiselle karttalehdelle, mutta ei anneta sen nyt häiritä tässä harjoituksessa. Että jos haluaisi täydellisemmän aineiston, niin sitten lataisi vielä toisen karttalehden tähän ja leikkaisi sieltä tuon pienen puuttuva osa. Tämän jälkeen me voitaisiin vähän tutkia tuota meidän aineistoa enemmän. Eli voidaan laittaa se rotaatiopiste tuohon ja pyöritellä tätä. Me nähdään tosiaan, että se on ihan metsätila, jossa ei ole mitään muuta kuin metsää. Meitä kiinnostaa nyt se latvusmalli eli puuston pituusmalli ja miten me siihen päästään, niin meidän pitäisi saada eroteltua ensin tästä aineistosta maanpintapisteet ja sen jälkeen ne puuston pisteet. Ja maanmittauslaitoksen ilmakeilausaineisto tekee tämän meille aika helpoksi, koska se on valmiiksi luokiteltu aineisto. Eli siellä on luokiteltu kasvillisuus ja maanpintapisteet erikseen. Nyt meidän pitää sitten luoda vaan erotella ne tästä alkuperäisestä pistepilvestä. Ja miten se tehdään, niin vaihdetaan ensin skalaarikentäksi, eli parametriksi, jota tutkitaan, niin täältä valikosta Classification, eli luokittelu. Ja me nähdään, että
Siellä on nyt käytössä 13 luokkaa, joista tässä aineistossa nyt sitten todellisuudessa ei ole kuin pisteitä kuin neljässä luokassa, eli siellä on ykkönen, kakkonen, kolmonen ja 13. Ykkönen on luokittelemattomat pisteet, kakkonen on maanpintapisteet, kolmonen on kasvillisuuspisteet ja 13 on sellainen niin kutsuttu overlap-luokka, eli kun tuolla ilmakeiloksessa lentolinjat menee päällekkäin ja sieltä tulee duplikaattipisteitä, niin sitten ne duplikaattipisteet luokitellaan tuonne luokkaan 13. Tämä aineisto on hiukan vanhempaa, tämä on vuodelta 2017, mutta tämäkin on silti automaattiluokiteltu aineistoa. Mutta tosiaan on jo viisi vuotta vanhaa aineistoa, että siinä mielessä maasto ja olosuhteet tuolla on muuttunut, mutta me tehdään silti tämä harjoitus nyt tällä aineistolla. Nyt meillä on tuolla tuo luokittelu valittuna, niin me suodatetaan sieltä ne maanpintapisteet. Edit-valikosta löytyy sellainen Scalar Fields ja sieltä löytyy Filter by Value. Eli sen luokan arvon perusteella me poimitaan tuolta siihen maanpintaluokkaan eli kakkosluokkaan kuuluvat pisteet. Tänne Database Tree-ikkunaan ilmestynyt uusi pistepilvi, jossa on ne maanpintapisteet. Me voidaan nimetä se vaikka nyt sitten Ground. Ja kuten me huomataan, niin tässä suht epätasaisesti noita pisteitä on. Ja se voisi olla järkevää, että me vakioitaisiin vähän tuota pisteväliä. Se me tehdään täältä Tools-valikosta, Projection Rasterize-työkalu. Avaamalla sen, niin aukeaa tällainen uusi ikkuna tähän. Ja mitä tämä käytännössä tekee tämä työkalu, niin me valitaan täällä hila-arvo. Nyt tässä kohtaa mulla täällä on metrin välein, mutta me voitaisiin käyttää vaikka 2 metrin hilaa. Eli pisteväliksi tulee vakioituu 2 metriä. Ja tarkoittaa sitä, että joka neljällä neliöllä olisi yksi piste. Miten se pisteen arvo sitten tuosta alkuperäisestä aineistosta määräytyy, niin valitaan sinne, että se laskee keskiarvon. Eli jos sille neljällä neliölle osuu useampi maanpintapiste tuossa alkuperäisessä aineistossa, niin me lasketaan siitä nyt keskiarvo, jolloin sitten tulee siitä maastomallista tulee vähän sellainen niin kuin tasaisemmin jakautunut ja siistimpi. Jätetään nyt sitten, jos siellä osuu tyhjiä soluja sinne, niin ettei ole yhtään pistettä, niin jätetään ne vielä ensimmäisellä kerralla tyhjäksi ja tuolta punaisesta Update Grid-painikkeesta, niin ohjelma laatii sen uuden pistepilven. Sitä voit zoomata hiiren rullalla tässä oikealla näkee, että siellä on tosiaan näitä tyhjiä soluja joukossa. Nyt me ehkä halutaan, että me täytetään myös ne, että tässä tulisi ehe, niin tässä sitten vaihdetaan toi leave empty arvo interpolate arvoksi, jolloin se ohjelma sitten interpoloi tonne tyhjiin soluihin pistearvot. Sitten ulkopuolisiin soluihin, jotka tässä nyt jää, niin sitten voidaan asettaa arvoja. Nyt mä oon käyttänyt tässä -1. Kohta selviää miksi. Noin saatiin nyt uusi pistepilviesitys ja nämä siniset on nyt sillä -1 arvolla täytettyjä alueita ja sitten muuten tuolla on pisteitä sitten 2 metrin välein.
Nyt tämän saa sitten tuotettua pistepilvenä tuosta CloudNAPista tuonne pääohjelmaan. Ilmestyy uusi pistepilvi tuonne valikkoon ja sitten toisaalta voidaan suoraan tehdä tässä myös tämä Mesh-malli, mutta ei tehdä sitä vielä ihan nyt tässä kohtaa, vaan tehdään se myöhemmin tuolla. OK:lla pois täältä, niin meillä on täällä nyt sitten rasteroitu maanpintapisteistö ja me voidaan sitä katsoa tuossa, että siellä se tosiaan on. Nyt me voitaisiin sitten suodattaa ne -1 pisteet pois tuolta, niin se käy kaikkein helpoimmin tosiaan tuolla Scalar Fields-valikosta ja Filter by Value, ja aloitetaan tuolta nollasta tuo arvoalue, niin sitten tulee vähän toisen näköinen. Nyt meillä on siinä maanpintapisteet tasaisesti jakautuneena tuolle alueelle. Voidaan puhua korkeusmallista tai DEMistä. Digital Terrain modelista myös puhutaan. Nyt tämä meidän malli on vielä pistepilvi. Me voitaisiin laatia siitä nyt sitten semmoinen pintamalli. Mesh-mallista puhutaan. Ja miten se tehdään, niin löytyy Edit-valikosta Mesh-valikko ja sieltä tällainen Delaney-algoritmi, jolla me laaditaan sitten tuo verkkomalli, kolmioverkkomalli tuosta pinnasta. No, tuolla on nyt joitakin virhepisteitä tuolla alueen reunalla. Me voidaan sitten tarvittaessa editoida tätä mesh-mallia vielä vaikka noiden kiinteistörajojen avulla, jos me halutaan vielä tarkentaa tuota. Voidaan ottaa tästä ensin kopio. Sammutetaan tuo alkuperäinen tuolta. Ja nyt sitten tätä voidaan leikata samaisella segmenttyökalulla tuolla. Ja käytetään sitä meidän kiinteistöraja murtoviivaa siellä avuksi. Ja saadaan sitten vähän siistimpi, reunoilta siistimpi maaston pintaa kuvaava malli. No, nyt meillä on maanpinta selvillä. Nyt meidän pitäisi saada vielä se puusto tuonne eroteltua. Palataan siihen alkuperäiseen pistepilveen ja aktivoidaan se tuolta Database Tree-ikkunasta, jolloin kaikki operaatiot kohdistuu nimenomaan siihen. Ja tarkistetaan, että meillä on se luokittelu skalaarikenttä täällä aktiivisena. Ja Edit-valikosta Scalar Fields, Filter by Value. Ja nyt ne kasvillisuuspisteet on luokassa 3. Nyt erotetaan ne tuolta alkuperäisestä aineistosta. Ja nimetään se tuonne, että muistetaan nyt sitten mikä näistä meidän pistepilvi-instansseista on sitten se puusto. Nyt meillä on siellä puustopisteet ja maanpintapisteet selvillä, niin se miten me se Canopy Height Model nyt sitten laaditaan, niin me lasketaan näiden välinen etäisyys. Ja tämä Cloud Compare tarjoaa siihen helpon työkalun, eli valitaan nämä kaksi, sekä ne maanpintapisteet että se
puustopisteet tuosta, tai se maan pinta, se on se mesh-malli ja puuston pisteet. Ja Tools-valikossa on tällainen Distances ja sieltä Cloud to Mesh Distances, jolloin aukeaa sitten uusi ikkuna, jossa sitten vertaillaan sitä mesh-mallia, joka kuvaa sitä meidän maanpintaa, ja siihen verrataan sitten nimenomaan näitä kasvillisuuspisteitä. Ja Compute laskee nyt jokaiselle pisteelle sitten tällaisen etäisyysarvon, mikä käytännössä nyt sitten tarkoittaa sitä puuston korkeutta sieltä, tai sen pisteen korkeutta suhteessa siihen maaston pintaan. Se on täällä valikossa nyt Cloud to Mesh Sign Distances alla, ja me voidaan katsoa, että täällä nyt näiden pisteiden etäisyys sitä maanpinnalla vaihtelee välillä 1,5 metriä ja noin 29 metriä. Ja tässä nyt sitten jo niin kuin yksinkertaisuudessaan jo on tieto siitä tosiaan siitä puuston pituudesta tuolla. No me halutaan ehkä vielä hiukan editoida sitä eteenpäin. Ja yksi asia, mikä me nyt tehdään, eli tässä nyt tällä hetkellä, niin tämä malli, niin se on vielä siellä 2000 korkeusarvoissa, niin me voitaisiin tästä tehdä kopio, jossa sitten se suoraan se pisteen korkeusarvo tulee sen etäisyyden mukaan. Ja miten se sitten tehdään, niin käytännössä me siirrämme ton Cloud to Mesh Sign Distances skalaarikentän arvon Z-koordinaatiksi. Ja se tapahtuu tältä Scalar Fields -valikosta, jossa lukee Set Scalar Field as Coordinate. Ja valitaan nimenomaan Z-koordinaatti. Ja tämän jälkeen me voitaisiin rasteroida vielä tämä aineisto, eli vakioidaan vähän sitä pistetiheyttä tuolla. Ja sehän tapahtuu täältä Tools-valikosta Projection Rasterize. Ja nyt me voidaan ottaa sinne metrin hila ja vaihdetaan toi solukorkeus nyt, että otetaan sinne se maksimiarvo, eli korkein arvo niistä pisteistä. Ja voidaan jättää nyt sitten toistaiseksi tyhjäksi kaikki ne, joissa ei ole, ne solut, joissa ei ole pisteitä. Niin tässä on nyt sitten CHM laadittu, ja siellä on nyt yksi piste neliömetrillä maksimissaan. Ja voidaan tietysti interpoloida sitten nuo tyhjät alueet, jos halutaan, mutta se ei ole välttämätöntä. Voidaan ne jättää tyhjiksikin. Ja tämä pistepilvi voidaan nyt sitten lisätä tuonne pääohjelman valikkoon. Ja siitä voidaan tuottaa myös erillinen rasteritiedosto täältä rasternapin takaa, jolloin sitten se tallentaa, voi vaikka viedä paikkatieto-ohjelmaan.
nimetään tuo nyt sitten CHM:ksi ja voidaan vain kasvattaa piste koko, niin se näyttää sitten vähän samankaltaiselta kuin esimerkiksi Metsäkeskuksen tuottama avoin aineisto, jossa on latvusmalli saatavilla. Ja värikoodaus kertoo sitten, että minkä korkuisia puita siellä on. Me voidaan vielä lopuksi verrata tätä meidän itse tekemää latvusmallia Metsäkeskuksen avoimeen aineistoon. Mä oon hakenut Metsäkeskuksen avoimesta aineistosta tiedoston, joka kuvaa latvusmallia vuodelta 2015 tältä alueelta. Se on kuvatiedosto, se on TIFF-tiedosto, eli se tulee nyt vaan kaksulotteisena datana tähän Cloud Compareen. Tärkeintä on, että ne koordinaatit muunnetaan samalla tavalla kuin tuossa aikaisemmin tehtiin pistepilven osalta. Ja sen jälkeen se aineisto tosiaan tulee tähän. Se on nyt nollatasossa korkeussuunnassa, eli se on vähän alempana tuolla. Eli jos me nyt otetaan tuosta meidän aineisto pois siitä päältä, niin nähdään. Ja täällä nyt tuo arvoalue on pikkasen laajempi. Me voidaan sitä vähän se muokata samaan suuntaan kuin meidän omamme on, eli siihen noin 30 metriin tuo korkeimmat arvot. Niin silloin se värikoodaus menee samalla tavalla. Sitten voidaan katsoa, että onko tuo Metsäkeskuksen tarjoama latvusmalli yhtenevä meidän latvusmallin kanssa. Hyvin samalta se näyttää, eli siellä on punaista samoissa kohdissa ja vihreätä sitten ja keltaista siellä missä meilläkin. Ja resoluutio tuossa Metsäkeskuksen aineistossa on ihan tismalleen sama, eli se 1/4 pikselikoko. Näin voi tämmöisen latvusmallin laatia maanmittauslaitoksen avoimesta aineistosta itse. Ja sitten tätä samaa voi soveltaa esimerkiksi itse tuotettuun droonikuvauksella tuotettuun pistepilveen. Eli samalla tavalla voidaan sielläkin kutakuinkin tuottaa se latvusmalli. Siellä tietysti se luokittelu on sitten se asia, mikä pitää itse tehdä. Eli sitä ei yleensä fotogrammetriset aineistot välttämättä automaattisesti tue.